Ja näin ollen, nyt Somas, otetaan taas jatkaa Warcraft 3:n parissa. Joo, tehtävänä on siis Human Base tuhota. No, ei se mitään. Siitä lähdetään sitten tekemään. Viverit pitää löytää aika. Alright. Onks muuta? Vielä. Niitä taisi saatu vielä. Joo. Mut joo, tosiaan. Jatketaan tätä. Otas tuolta vielä yksi lisää ja otetaan se tänne rakentamaan sitten. Noin, siellä on nyt kullankaivajat. Puunhakkaajahan meillä muuten ei oo ollenkaan, joten otetaan niitäkin. Ne oli se yksi. Laitetaan kolme puunhakkaajaa eka. Voidaan tosta laittaa vaikka vähän päivitykseen tulemaan samalla. Kun mä oon uudet unititkin tuolla käytössä, niin kuin viime jaksossa nähtiin, niin saadaan vähän monipuolisuutta tuolta. Ei. Nyt mä muistan mitä tarvitaan vielä. Mutta ei se mitään, se täytyy ihan vielä tehdä. No ja sitten tohon tulee toi yksi, joka tulee korjaamaan tuon. Ja otetaan toinenkin vielä. Ei siltä haittaa. Mä siis kuvasin tän jo silloin kerran, kun mä viimeksi kuvasin tän edellisen jakson. Mutta tota, siinä kävi vähän silleen, että mulla olikin jäänyt mikki mutella siinä, kun oli se tauko, niin olis mennyt mikki mutella tosiaan. Niin. Mitäs me sitten vielä? Portalassa. Torvussa me tarvitaan. Missä tuossa? Noin. Näin purraveita pitää tehdä. Kumpi on joka valmis tuo? Mikäs tais on? Tää on ihan kiva toi tämä aura. Mä muistan, että sillä on tommonen. Joo, sitten. Miten näin? Se on vielä tehtykin. Niin mitä se on? Ihan burroveet. Niitähän olisi. Niin olisi. Teet muutama niitä tohon. Sitten se voi tulla tonne ton. Sä voit tehdä meillä muutama torni. Ah, niin joo, tässä on jotain. Sentokaani pitää tappaa.
toi vaikka tuon. Sama se. Sulla on väliä sinänsä. Mitä se nyt? Hurjaa väitteitä. Tuolta on ihan tuo. Mitähän tuolta? Lumberi loppu. Tätä siis lisää puunkerääkin. Kolme lisää. Kyllä näitä lisääkin itse asiassa tähän, koska tänne tulee kumminkin hyökkäilemään. Sitten laitetaan toi upgradeaan. Noin toi joka. Tossa on yksi kultapaikka. Tästä vähän tänne päin. Sen mä muistan, kun mä viimeksi pelasin. Tässä vielä sitten. Toikin tulemaan vielä saada. Hyvä. Siitä vielä yksi sellainen ja sitten aletaan valmiita lähtemään. Siitä saadaan kuin yksi.
да, там. Tota vielä emme kyllä nyt resortsitään sen vielä tässä. Näin nyt pitää toi upgrade aika. Aine Susi Rider niinku kuoli. Kiva. Täältä löytyy. Mä tarvitaan noita. Taas tota lisää näitä. Näitä on vähän ärsyttävää kyllä. Vittu myöhästä. Tarvitaan lisää joukkoja. Me ei tallata nyt tähän mitään. Otetaan sitten toi. No meni tää ihan hyvin. Ihan hyvin meni. Kun vähän kyllä pelotti.
kuinka äijän käy. Kotiin te tuutte tuohon. Mä tulin tänne. Siis mä korjaan ihan se ja sit oli vielä tonne ja nyt sit on yhtäkkiä fantasi. Tommonen. Otetaan noita muutama. Vieläkin! Mitä helvettiä? Otetaan oikein herra mukaan. Tin Flamecasteri, se on vähän enää. Näyttikö me mitään? No en, ettei mekin kyllä siinä varassa. Menetään rahaa taas. Kuti kolme. Annetta, mä näen tuolta. Meillä laitetaan tuolta yksi puun hakkaa ja selvästikin näin. Tuodaan se tänne tekemään. Ei vielä olekaan.
leveli tullut, otetaan tuo ihan selvästi. Vartoppi on tätä. Mitäs sitten? Mä kaikki upgradeit valmiina on. Tää ei ihan vielä toi puuttu. Tuolta on. Tuolta on. Tuolta on. Sitten voidaan hetkenpä siirtää sut tuonne. Puutahan meillä tässä nyt on ihan tarpeeksi. Mutta mä pitäis tehdä kyllä uusi Lumbermilli tohon lähemmäs. Saadaan vähän taas niinku varmillihän se näillä on, anteeksi. Saadaan vähän nopeammin sitten puuta taas. Sitä nyt onkin ihan kiittävästi tossa. Tuon rakentamisessa, joten odotellaan. Mitäs? Mikäs se toinen aika? Wyvern, te on toi. Tota mä en muistele ollenkaan. Tommonenkin tehtävä oli, mutta näköjään on. Saatais valmiiksi, niin ois aika jepa. Täällä ei tarvita mitään lisää, joo. Toi vaan valmiiksi, niin siitä voidaan alkaa miettimään vaikka tonne lähtee. Ei täällähän kyllä, tää on kyllä se. Mitäs tossa pyörii noita, joo. Me tarvitaan silloin lisää näitä.
siis siinä. Sulla oli tehtävä täällä. Näin saatiin tääkin tehtyä. Nyt on jäänyt kaiku 2 enää. Nyt on mennyt aika paljon. Joo, tää alkaa nyt aika hyvältä tää meidän tilanne nytten. Kolmas gruppi. Mä hiilailen siihen hyvin. Jep, jep. Onks noin kolme sun tyypit valmiita? On, hyvä. Aletaan sinne sitten mukaan. Noin. Ainakin saa nää erikoisaineet mukaan. Siinä nyt kaikki, ei vissi vielä. Vielä tulee pari. Näin. Sieltäkin tulee kyllä vielä väkeä. Joo, joo. Tuolla ei hirveästi ole kulta. Mä ajattelin, että käydään tuhoa kyllä toikin pöissä. Koska me voidaan. Tonne, kolme, ton mukaan, ton. Saadaan ne tornit pois, niin se helpottaa meidän elämää huomattavan paljon. Mis
se kolmas gruppi on lähtenyt, mä lähetin sen aikaa sitten. No niin, Vitalis. Kakkosgruppi tänne nyt äkkiä. Ja kolmonen voi jatkaa matkaa. Saadaan tää päässä tuhottua täältä. Otetaan noike siihen avuksi vaikka. Missä vaikka tappaa tuota. Pikkuhiljaa joo. Ykkösgruppi tulee mua lisäksi ja lähtee tuonne. Tää base on nyt niinku käsitelty, taputeltu ja tuhottu. Sieltä ei tuu edes heroja enää. Ainakaan nyt. Tuolla tarvitaan noita lisää. Kolmas tulee nuo lisäksi. Tähän. Aha. Ei sano tommonenkin. Okei. Noita mä vein sekin. Miten ne maksaa muuta? Aika ne liittyy. Kyllä ne rahat riittää. Voidaan tähän väliin. Noin.
Ei. Tuonne nuo ykkönen jolla tuo sinne. Joo. Nää löysi nämä tästä näin, niin saavat tykätellä nää rauhassa hengiltä. Tai niin nää joutu tänne. Samaa mieltä jää sinne. Kakkoskroppa ei jää sillä. Ok. Mitä niitä joudutaan taas tekemään lisää? Mitä lisää? Kestävä kaveri. Pääsitkö mä sinne? Mä kokeen. Mä en oo kulut. Ykkösgruppi huomio. Lapu tuonne. Valvonsasta sinne. Mitä saadaan? Vissiin tarvitaan vielä sitten yksi. Kestävä kaveri. Yeah.
Niin. Tuonne ja... Sitten tuonne. Mitäs näitten kanssa? Tuliks nää jo kaikki? Tämä nyt päästäisiin läpi. Tämä nyt alkaa näyttää vähän siltä, että tämä voitaisiin päästäkin. Annoudutaan tuohon. Ykkönen, kakkonen, kolme. Mutta ette kyllä mun mielestä niinku kuulu siinä. No. Näinkö mä rakastan Bloodlustia? Se on ihan impo tässäkin pelissä. Ei mene maailmaa enää kaada, jos me vähän ollaan under attack. Se ei kauhean kauan, siinä on räpistellyt se kolihäpteri. Tehtävä alkaa olla tässä. Näin saatiin tehtävä tehtyä. Mä missään jatkaan vähän tosta Fallen Save Pointtiin seuraavan tehtävän alkuun. Well,
Näin on, näin on. Ei siinä. Me tallennetaan peli tähän. Ja lopetellaan tältä kertaa. Kiitos kun katsoitte. Oli huikeeta jatkaa tätä tarinaa. Mä todennäköisesti ehkä kuvaan vielä toisen jakson tähän perään. En ole ihan varma. Riippuu vähän mitä kello on. Mulla ei mitään hajuita kellosta. Tehinkö mä? Mutta ainakin maanantaina, eli viikonlopun jälkeen, nyt on torstai, niin maanantaina, mulla on vapaa päivä edelleen töistä, niin mä voin silloin kuvailla ainakin. Ja toivottavasti silloin jatketaan viimeistään sitten. Mutta oikein paljon kiitoksia seurasta, palataan ensi kerralla, ja se on Mortonkin.